Tänään mä suuntaan yhdelle kalliolle, mikä on itselle uusi tuttavuus. Ja menen sinne tekee reittejä taas. Kiipeilijät sais uusia reittejä kiivettäväksi. Ja tutustutaan tänään vähän siihen, että mitä se on ja mitä kaikkea se vaatii ja millaista hommaa se nyt sit loppupeleissä on. Päivästä tulee varmasti jälleen kerran pitkä. Ennen kuin mennään itse videon sisältöön, niin mä haluan tehdä pari asiaa selväksi. Tää ei ole mikään opetusvideo, missä minä opetan teitä, miten tätä tehdään. Mä vaan näytän, miten mulla on tapana tehdä nämä. Ja se, mitä pitää sanoa tuosta reittien pulttauksesta, eli se, että porataan reikiä ja liimataan pultteja niihin, niin se on sellainen homma, mitä pitäisi tehdä vain, jos siihen on koulutusta. Käynyt jonkun kurssin, joku on kouluttanut sut. Se vaatii osaamista, kokemusta. Siinä pitää tietää, mitä tekee. Ja muistakaa vielä se, että vaikka kiipeily kuuluu jokaisen oikeuksiin, niin reittien muokkaaminen, pulttien poraaminen, puiden kaataminen ja niin edelleen on sellaisia asioita, joita saa tehdä vain maanomistajan luvalla. Noin, nyt kun ne on alta pois, niin tutustutaan vähän, että mitä varusteita mä itse käytän, kun puhdistan reittejä. Ensinnäkin semmoiset vaatteet, ettei haittaa hirveästi, että jos ne menee rikki tai jos ne likaantuu. Olennaisimmat tietysti on valjaat. On sanottu työköysi. Mulla on itsellä 10 millinen staattinen köysi. Eli se ei veny. Siinä ei tapahdu semmoista edestakaista liikettä niin paljon kuin roikkuu tuolla seinällä. Näiden lisäksi joku laite, millä pysyy köydessä. Itse käytän ClickUpia. Se on erinomainen siihen. Työhanskat, suojalasit. Itse en käytä hengityssuojainta. Joskus mä käytän silloin, kun porataan noita pultteja seinää, kun siitä tulee niin hieno jakosta pölyä. Sitä ei välttämättä halua aina hengittää. Sitten kaiken näköisiä harjoja. Pääasiallisena työkaluna itsellä on tämmönen teräsharja, jolla siis on tarkoitus harjata pois linjalta löytyvä ylimääräinen tavara. Isompaa harjaa sit kun viimeistellään reittiin, niin harjataan vielä pölyt pois. Ja monesti tarvii sorkkarautaa kiven irrottamiseen. Joskus mulla on mukana jopa rautakanki, roikkuu köydessä, sitä on mukava liikuttaa sieltä, kun roikkuu köydessä ja nostellaan edestakaisin. Se mikä nyt on aika hyvä semmonen henkivakuutus myös on ainakin yksi köysisuoja, riippuen reitistä voi olla, että tarvii useampaakin. Eli jos köysi tulee joku terävän reunan yli ja sä roikut siinä koko päivän siinä samassa, niin se saattaa jossain vaiheessa katketa ja sitten ei ole hyvä tilanne ollut. Eli jotain, millä suojata köysi. Se on aika lailla must. Sitten joskus on mukana lapio. Nämä on tämmösiä, millä voi tonki tavaraa koloista ja halkeamista pois. Niin, sit se vaatii voimia ja jaksamista. Aikaa tähän tuppaa menemään aika paljon. Tietysti sitten kun noi niin sanotut poraushommat alkaa, niin se vaatii myös se kallioporan ja pultit YMS. Jos tekee semmoista linjaa, mikä kiivetään perinteisellä tavalla, eli sinne laitetaan varmistukset sitä mukaan kun sitä kiipee, niin sitten siellä ei tarvii poraa ollenkaan välttämättä. Ei muuta kuin nyt seinälle, nyt on aikaa kulunut liikaa jo tästä päivästä. Eikä siitä puuttunut kuin kuulosuojimet. Ja se, että ei olisi pahitteeksi käyttää kypärää, kun näitä reittejä tekee. Mutta kun eihän sitä muista aina ottaa edes mukaan. Siellä menee ensimmäinen reitintekijä kohteeseen. No niin, täällä ollaan kallion päällä valmiina. Putsaa ensimmäistä reittiä pitkä aikaa. Tällä lähdetään, että asiallinen ankkuri. Tää lähtee työköysi ja köysisuojat ynnä muut. Ja toivottavasti köysi riittää alas asti. Mulla on reilu 30-metrinen köysi ja tää oli aika korkea kallio, niin saa nähdä. Mutta olin tarkkana sen kanssa, että köyden toisessa päässä on se solmun, että ei pääse käymään mitään vahinkoa sen takia. Lähdetään putsaan. Kohta tulee reunan yli toinen köysisuoja. Se on siinä ja siinä, että riittääkö köysi tonne maahan asti? Riittihän se. Samaan aikaan kun te saatte kuunnella ihania ASMR-putsausääniä, niin puhutaan vähän päälle niin ette vielä katso mihinkään. Totahan se pääasiassa sitten on, mitä nyt kuvassa näkyy. Eli köydessä roikutaan ja siellä roikutaan pitkään. Ja samaan aikaan harja heiluu ja energia kuluu.
vähän reitistä riippuen ja siitä, että minkälaista kiven laatua ja minkälaista kasvustoa siinä kasvaa, niin se on joko erittäin raskasta tai sitten vähän kevyempää. Mutta ikinä se ei nyt ihan hirveän kevyttä kyllä ole ollut. Sitten siellä toki on kaikennäköisiä irtokiviä, mitä välillä joutuu poistelemaan. Joskus se lähtee käsin, joskus se lähtee sorkkaraudalle, joskus sorkkarauta vääntyy siitä omasta väännöstä ja sitten se vaatii rautakangen, jos se on ihan oikeasti niin kuin isoja blokkeja. Et siinä kyllä riittää kaiken näköistä tekemistä. Tästä lähtisi pari kiveä. Ei tuu autoja. Ei oo ketään alla. Katsotaan. No, vaikutti siltä, että lähtee aika hiisisti. Toi kun osuu auton, nyt lähtee iso. Tuossa on tommonen puolen ihmisen kokoinen iso blokki. Ja kyllähän te sen huomasitte, että ei noi kaikki kivet ole juuri tältä reitiltä tiputettu, mikä nyt näkyy. Mutta ihan vaan, jotta saatte idean siitä. Seuraava kivi sen sijaan on juuri tältä reitiltä, minä nyt putsataan. Tuonne on muutama vähän isompi kivi jo tiputettu. Tästä lähti seuraava. Jos on lähteäkseen. Jos niin. Katsotaan, toivottavasti emme köysi paskaksi. Se menee suoraan porkun kamointa. Vii perse. Noin. Aika amatöörimäistä pari mokaa tossa. Ensinnäkin se, että toivoo, että kivi ei mene köyden päälle, niin semmoista tilannetta ei haluta. Se köysi. Hiinataan ylös, kuten seuraavassa klipissä näkyy. Ja sitten ne kivet oikeasti voi vieriä, vaikka ne on isoja, niin yllättävän kauas. Siellä Perttu muuvailee uutta reittiänsä. Samaan aikaan basecampissa. Toinen reitin tekijä tulee tarkastaa vahingot. Okei. Se oli ilmeisesti vankka pussi vaan, joka jäi alle. Onneksi se suojasi noita jatkoja. Katsotaan sitten, mitä mieltä herra itse. Semmonen ihan kookas blokki. No niin, kuten näkyy, niin tuosta mistä valkoinen köysi roikkuu, niin siitä on aika hyvin putsattu. Ihan alasasti ei ole vielä. Ja tosta tarvii vielä leventää tuolta ylhäältä, mutta homma etenee. Mä luulen, että seuraavaksi tulee ankkurin poraus ja liimaus. Jees, eiköhän se on hyvä. Tämän päivän suunnitelma olisi saada valmiiksi putsattua tuo reitti, mikä päättyy tonne. Alkaa tosta. Viime kerralla kun olin täällä, niin sain vähän reilu puolet sit putsattua ja siellä on nyt hyvä ankkuri. Ankkuri siellä kallion päällä myöskin ja siihen meni noin 8 tuntia työaikaa. Katsotaan, tää on varmaan tämmönen 2 työpäivän reitti niin sanotusti. Siinä oli aika paljon kiviä, mitä piti irrotella ja maa ennestäkin pitäisi saada siirrettyä vielä pois tosta ennen kuin se on valmis. Mutta ryhdytään hommiin. Tossa näkyy jo aika hyvin, että mä oon oikeastaan jo harjannut reitin alas asti. Mun alapuolelta valkoisen köyden vasemmalta puolelta tois läpi, niin on puhdas. Mä teen tossa vaan semmoista levennystä, koska kun mä vähän testoilin reittiä, niin huomasin, että piti harjata lisää. Tämän jälkeen mä vielä selvitän tommosella, joko tuolla sorkkaraudalla tai sitten semmosella vähän pienemmällä pajavasaralla ja taltalla, että lähteekö vielä irtokiviä.
Ja sitten näiden välineiden avulla kolistelen vähän seinää sieltä sun täältä. Sillä selviää se, että minkä laatuista kiveä on pulttien poraamista ajatellen, mutta myös se, että se monesti paljastaa semmoisia isoja alueita, josta saattaa tippua niin kuin osa seinää yllättäen muuten, jos ei sitä tällä aktiivisesti hoida alta pois. Siinä kivessähän on ihan eri ääni sitten, jos kivi on irtonaista tai huonolaatuista. Toi iso fleikki oli mun mielestä vähän epäilyttävän näköinen ja laitoin aika paljon forsea siihen tuolla sorkkaraudalla, että lähtisikö se sillä. No, ei se lähtenyt. Sorkkarauta vaan vääntyi. Seuraavan kerran piti tuoda rautakanki mukana ja testailla sillä. Sitä isoa kun yritin vääntää, niin rautakanki lähti taipua. Reitti olisi harjattu valmiiksi. Tulee kyllä nätti, eikö oo? Mennään kokeilemaan, millainen tuli. Tässä vaiheessa reitinteko alkaa kääntyä jo nautinnon puolella ainakin osittain ja pääsee vähän kiipeä. Se on aina hieno hetki, kun pääsee testailla, että millainen siitä reitistä niin kuin luonteeltaan rupeaa tulemaan. Normaalisti tässä vaiheessa katseltaisiin myös vähän pulttien paikkoja, mutta koska pultteja ei ollut koko Suomessa ollenkaan tarjolla, niin tyydyin vaan vähän kiipeilemään ja nautiskelemaan. Sehän oli kyllä varsin hieno reitti. Oli yksi tapa kiivetä se ja mä tiedän itse ainakin yhden toisen tavan, mutta mä en sitä halunnut paljastaa vielä. Nyt sitten jossain vaiheessa kun saadaan pultteja lisää, sitten pääsee pulttaamaan reitin ja sen jälkeen pääseekin tekemään ensin nousun. Kolmannen kerran joutuu tulemaan tänne saman reitin takia, mutta ei se haittaa. Reitistä tulee hieno. Otetaan tähän vielä tämmönen virkistävä uinti. Ilma on jo 15 astetta, mutta toukokuuta kun eletään ja tää on tämmönen lähde tää paikka, niin veikkaan, että vesi tulee olemaan kylmä. Katsotaan. Sanoisin, että 5-10 astetta. Jotakin siltä väliltä. Noin. Tällainen on aika lailla tyypillinen reitintekopäivä. Ensin harjataan seinää pitkän aikaa ja käydään pesee pölyt pois jossain lammikossa. Ja sitten mennään suihkuun ja syömään.